Matkailu- ja palveluala tarjoaa useita mahdollisuuksia. Lähde tutustumaan, mitä ala tarjoaa juuri sinulle. Matkailualassa ihan parasta on ihmiset. Varsinkin täällä näkee niin paljon ympäri maailmaa ihmisiä. Kielitaito karttuu huomaamatta. Parasta siinä itse asiassa on kauella sekin, että tilanteet muuttuu näin. Se teettää sellaisia omia hauskoja tilanteita, mutta neistä ainakin sellaisia, että on paha jotakin kerrottava lapsenlapsenlapselle sitten. Matkailu- ja palveluala on murrosvaiheessa ja työntekijöitä tarvitaan. Hyödynnä monipuoliset rekrytointikanavat ja vahvista osaamistasi kouluttautumalla moniosaajaksi. Matkailualalla on oppaita, on respatyöntekijöitä, ravintolatyöntekijöitä, tarjoilijoita, kokkeja, tiskareita, siivoojat ja sitten kaikki aputyöntekijöitä. Moniosaajat nousee esille tosi vahvasti meidän arjessa. Rekrytointikanavina me käyttää suoraan kouluja. Harjoittelijat on tosi vahvoilla. Toki sitten on kaikki rekrytapahtumat. Ne on isoja. Duunitorit, mollit. Nämä on pieniä kanavia loppupeleissä todellisen henkilökunnan haussa. Rohkeutta ja intoa ja halua oppia kaikkia uutta. Matkailu on juuri sitä. Lisää työllistymismahdollisuuksiasi kouluttautumalla työvoimakoulutuksissa. Koulutuksessa lisäät ammatillista osaamista, saat kontakteja yritysmaailmaan ja vahvistat mahdollisuutesi työllistyä sekä menestyä työmarkkinoilla. Matkailu- ja palveluala on monipuolisten mahdollisuuksien paikka. Lappia Koulutus Oy tarjoaa monenlaisia koulutuksia, joissa voit vahvistaa ammatillista osaamista, muun muassa kielikoulutuksilla ja erikoisosaamisilla matkailu- ja palvelualalle. Tutustu monipuolisiin työvoimakoulutuksiimme. Ystävä hyvää, tule matkailualalle. Tämä on mukavaa.